siltä varalta, että äskeiset alkolätinät tullut, niin tää uudestaan treeneihin hipposalille menossa, eiku harjulle menossa tonne vetoja juoksemaan, ja pitkästä aikaa tämän kameran taas mukaan. Sitten jatketaan siitä, ja äsken katkasin. Ja ootas missä jatku. Niin harjullehan mitä vetoja, niin ne kertaa tonne olisi tiedossa. 3 minuutin vähän pitemmällä palautuksella, niin piikkaritkin sen takia mukaan, niin jalat tottuis tuo piikkarin juoksuun. On niitä nyt ehkä 2 kertaa tullut jo käytettyäkin, että jotakin totuttelua tässä on alla. Treenissä pitäisi viirallivana tähtenä olla Anssi Mustonen, nuori 17-vuotias, Koiviston Kipinä edustaa. Äänestosken puolella asuu, mutta käy treeneissä täällä Jyväskylässä nummelaariryhmässä. Antti Ihamäki taitaa valmentaa. Hyvin on Anssi juossut nyt tällä kaudella. Tourujoki. Tourujoen silta. Hienot maisemat tästä. Tosiaan ne tulevat kisat on ensi maanantai tonnivitonen harjulla. Sitten seuraavana sunnuntaina vitonen Saarijärvellä. Se on tosiaan viikko ennen juhannusta nyt Saarijärven kisat. Ensi viikko siis kisaviikko. Täällä on coachi Anterokin valmiina. Joo. Kyllomiehenä ja harjoitusohjelmien tekijänä. Ennen kertaa tonne olisi tänään ohjelmassa. Onko meillä sama Jaakon kanssa? Jaakon onko se nyt no 6, mutta... Aha, okei. Okay. Katsotaan nyt sitten, miten tää vauhti tulee menemään. Joo, musta se Anssikin tota on ilmoittautunut. Ai jaa. Joo. Tonne vitoselle. Eikö siis meidän reeneihin? Ai jaa. Joo. Tiedot. Tiedoksi se. Niin. Tästä voi Antilta kysyä tarkemmin sitten ohjelmaa tai vauhtia, mutta kyllä mä kerron, mitä meidän suunnille on tavoitteena. Tää on harjoitus. Okay. Tää kaveri Antti, niin Antti Ihamäki kuvaa. Kuvaatko se niinku molemmin päin? Joo, se kuvaa tänne ja tonne päin, et sun ei tarvi välitä. Ei tarvi niinku sihdata ollenkaan. Pa! Niin, sieltä pojat tulee. Hyvä. Piikkarilla, niin 3-2 viimeinen tonne. En tiedä, se viimeinen kierros oli se vauhdikkaampi. Varmaan paljon Jaakolla ja Anssilla oli. 3-8. Niin, yli 6 sekuntia kovempaa. Sitten se viimeinen kierros, 7-5 ja noin muuten. Tavoitevauhdit olikin 30. Voin lähteä kohta vielä yhteenvetoon, niin pitääpä niitäkin sitten kuvailla. Vielä olisi 80 ja teräviä tähän loppuun. Lähti pojat viimeiseen vetoon. Kuvataan tuossa vähän rinnalla juosten. Ei pysy perässä. Sinne menee. Taas vielä seuraavan kerran.
rutterutta viimein 200. Kovaa tulee. Vähän hyvä asia. Puristaa, puristaa. Sitten vielä Jaakko tuohon. Samaan syssyyn. Puristaa, puristaa. Kuumaa, mutta hyvin menee. No niin. Siellä vedellä. Pitäis lähteä 80 ja seuraavaksi juoksemaan. Niin, kirra, kirra! Kirraa vielä, hyvä, hyvä. Sinne meni. Kohta lähtee. No joo. 2 minuutin palautus pitäisi olla. Että 30 minuuttia vielä seisoskelua. Jaakkokin tulee tuolla. 6 tonnin veto menossa. En tiedä mihinkä aikaa pystyy vetämään. Huumaa ilman paitaa näyttää juoksevan. Mutta mulla on kohta 2 minuuttia mennä. Jos lähden tuohon Jaakon vähän niinku perään. Nyt kuvausta kamera kädessä. NYT. Ja 11 sekuntia. Ei mene alle 12. Suunnilleen 80 metriä. Päivän treeni paketissa 4 kertaa tonni. 3.8 oli 3 ja sitten viimeinen 3.2. Sitten 5 minuuttia palautus. Sitten 5 kertaa 80 metriä piikkareilla. Aika kovaa juoksin. Ajasta nyt en ole ihan varma, mutta 12 sekunnin, niin kuin en tiedä, 11 pintaa suunnilleen. Nyt sitten aita kävelyitä. Sitten tätä verryttelykotia. Siinä on sitten tämän päivän treeniä. Kotia tekemään videota sitten tänään tai ehkä huomenna kerkee paremmin. Tuo näyttää 2:05 toi. Ei vielä niin lämmin ole kyllä.